Hörsköti, hörsköti, sanoo dieselmoottori, mutta tällä kertaa se ei olekaan tää kädi, mikä pärisee, vaan se on toi Mersu tossa vieressä. Eli täällä on tää meidän mökkiauto, Volkswagen kädi. Kattokaa nyt, minkälainen herkkunappi on kyseessä. Herkkunappi, toi oli kyllä aika jännä. Välillä vaan tulee puhuttua kameralle, mitä sylkisuuhun tuo. Täällä on väkivahva 1,6 litrainen vapaasti hengittävä dieselmoottori. Ja siinä on nyt homman nimi se, että siinä on akku tyhjä, niin se ei lähde käyntiin. Mutta mitä olette mieltä? Pitäisikö mehän kokeilla, että pärähtäisikö se? Meinaan tuota, katsotaas tuonne vasemmalle. Tuolla on tuollainen kuin hylätty bussi ja sieltä löytyikin 20 vuotta vanhaa dieseliä. Ja mä tankkasin sitä silloin viime talvena tähän kädiin ja aiheesta teinkin tuonne pääkanavalle silloin video. Ja homman nimi on se, että siellä on siis todella vanha polttoaineet tai löpöt tankissa, niin se nyt ei ainakaan yhtään edesauta tämän auton käynnistymistä. Niin kuin huomaatte, nämä tyylikkäät siniset liput mä tuonne maalasin viime itsenäisyyspäivän kunniaksi, mutta tuossa edessäkin se jää tuo maalausoperaatio vähän kesken, mutta siis aika tyylikäs mökkiauto kyseessä. Kokeillaan se seuraavaksi, että joskus se starttaisi, eli täytyy Mersun kontista vaan hakea vara-akku, mikä sattuu olemaan siellä kyydissä ihan tätä varten, niin voidaan kokeilla, että joskus saatais kädi hörsköttämään. Mä vähän valmistelen tähän uuden akun tuohon viereen paikalle ja meinaan, toi on valitettavasti tyhjä, niin katsotaan sitten, josko tää hyrähtäisi tulille. Näin on saatu sinne siis vähän lisää apua. Teis mitään seuraavaksi, että joskus lähtis käyntiin, eli siinä on vaan toi toinen akku. Pysyyköhän se muuten tossa? Kai se siinä pysyy. Toivottavasti. Ei tää varmaan niin paljon hörähdä. Kyllä se pysyy siinä, se on piuhaalla kiinni. Teis mitään, että josko tää toimi. Tosta Mersusta on vähän hankala antaa apuvirtaa, mut... Eli siis mä oon aina elätellyt toiveita, että josko tän kädin saisi joskus korjattua. Et nyt kun olisi halli ja siellä olisi autonosturi, niin periaatteessa voisi onnistua. Mutta kyllä tässä paljon laittamista on, että jos tän haluaisi tosissaan kuntoon saada. Testataan, mitä kädi sanoo vai sanooko se mitään. Hehkutetaan hetken aikaa. Hyvä kädi, kyllä sä lähet. Sä pystyt tähän. No nyt pyörii kyllä niin laiskasti, että... Pyörii kyllä tosi laiskasti. Siellä on sitä 20 vuotta vanhaa löpöä tankissa, niin... Se ei tee ihan kauhean hyvää varmaan. Oi. Sehän pörähti hienosti käyntiin. Meinas melkein usko loppua, mutta eihän siinä. Ai että! Kädi on kyllä tosi kova peli. Mitä ootte hei mieltä? Kun mä oon herätellyt vähän semmoista todella hullua ideaa, että jos mä vuokraisin autotrailerin jostakin ja hinaisin tän niin kuin lavetilla sinne hallille, niin mitä ootte mieltä? Olisiko aivan ylitsepääsemätön projekti? No tekniikaltaan yksinkertainen, tää on mun mielestä todella söde tai söötti, söpö tämmönen kesäauto. Totta kai se pitäisi maalata ja ruosteet korjata ja näin ja voisi sitä vähän madaltaakin ja muuta. Mutta tässä olisi kyllä unelmaa, että saisi kärin kondikseen. Piti käydä vähän hakeen työkaluja, että sain akun ruuvattu irti. Se on tosi harmi homma, että se on unohtunut tähän useammaksi kuukaudeksi. Niin voi olla, että akku on pikkuhiljaa sökö, mutta mä koitan pelastaa se. Mä laitan sen vielä laturiin, testataan, että joskus sen saisi vielä toimimaan. Mä oon päässäni pyöritellyt vähän semmoista asiaa, että pitäisikö tänne kakkoskanavalle kenties tehdä ihan oikeita niin kuin autoprojektivideoita. Mun mielestä pääkanava pidetään niin kuin pienkoneiden niin kuin kanavana, että on prätkää, mopoa, moottorikelkkaa, mönkkäriä ja sun muuta. No vähän silloin tällä autojuttuja, mutta pitäisikö tätä kakkoskanavaa lähteä rakentamaan enemmän näihin autoprojekteihin, että tulisi ihan kunnolla kuvattua, kunnolla tehtyä, kunnolla rakennettua autoprojekteja, koska mä luulen, että semmoistakin olisi hauska tehdä nyt, kun on halli ja nosturi ja työkalut aika lailla kondiksessa, niin nyt tämmöistä olisi mahdollistakin tehdä. Mutta kun mä vaan mähän mietin, että onko tässä kädissä kuitenkin liian iso työmaa, kun ottaa huomioon, että mä en ole yhtäkään kunnollista autoprojektia ikinä tehnyt. Meinaan siis, kun tää on oikeasti sillä lailla aika ruosteessa, että joutuu aika paljon kaikkea tekemään ja kuskin lattialta siellä näkyy maa tai maa paistaa sieltä alta, eli paljon olisi tekemistä, että tällaisen leiman kuntoon saisi, mutta kädi olisi erittäin hieno auto kyllä fiilistellä niin kuin kesäauton muodossa. Mitä olette mieltä? Kertokaa kommenteista te, jotka olette autoprojekteja tehnyt, että onko tämä niin kuin ihan mahdoton lähteä tällaista tekemään. Et siinä mielessä tämä on aika hyvä aihe, koska tässä on kuitenkin moottori paikallaan, tämä käy, tämä toimii, eikä ole sillä lailla mitään isompia ongelmia. Totta kai se vähän hikoilee öljyä sitä rataa, mutta käynnistyy kuitenkin aika hyvin sitten, kun se saa vähän virtaa ja näin. Ei mulla muuta. Palataan hei jokin päivä uuden videon merkissä asiaan. Kertokaa kommenteissa vähän mielipidettä ja palautetta. Tää nyt ei ollut vielä mikään lupaus, että projekti on tulossa, mutta tää oli vaan tämmöstä alustavaa suunnittelua, että mitä jos niin pääsee käymään.